Moikä! Kotkassa Seurahuone hotellissa. Hotelli Seurahuone Kotkassa on avattu vuonna 1961. Ja siinä on nykyisin 164 hotellihuonetta. Hotellissa Kotkassa Seurahuone. Niin, tuolla. Kotka on perustettu vuonna 1879 ja siellä on asukkaita noin 53 000. Kotka sijaitsee Suomenlahden rannikolla Helsingistä itään, 1,5 tunnin ajomatkan päässä. Moikka! Moi! Satamaa tullaan nyt tänne, merenrantaan. Etelä-Suomen suuri joki Kymijoki laskee mereen Kotkassa. Kaupungissa on loistavat mahdollisuudet tarkkailla luontoa ja merimaisemia. Hienoja luontokohteita ovat Sapokan vesipuisto ja upea Katariinan meripuisto Kotkan saarella. Sapokan vesipuistoa. Ei tietenkään ihan parhaimmillaan onko alkaa jo taloja syksy pitkällä, mutta käydään siitä kuitenkin, mitä tulee kesällä uudestaan. Sapokan vesipuisto on kaupunkilaisille ja matkailijoille tärkeä paikka, jossa viihdytään ympäri vuoden. Puistoa alettiin kunnostaa vuonna 1990 ja se valmistui 4 vuotta myöhemmin.
Vesipuisto. Ehkä vesiputo. Joo, vesiputo. Varmaan se pehtuu. Mitä? Onko? Joo, mä löydän. Vesipuisto. Kotkassa. Kotkan ortodoksinen kirkko, eli Pyhän Nikolaoksen kirkko, on rakennettu vuosina 1799–1801. Kirkko on nyky-Kotkan vanhin rakennus. Sen ympärillä sijaitsee iso puisto. Tässä on Kotka, ortodoksinen kirkko.